loppuun kuten minä tunnen sen. Tapahtui ennen aikani, äitini synnytti minut maailman ilman toivoa. Useimmilla ihmisillä ei ole muuta kuin totuus tilanteesta, kun taas jotkut jatkavat kuin mitä ei olisi tapahtunut ja kaikki on hyvin, niin hyvin. Luokkajasta on tullut jyrkempi kuin koskaan, säästän uudesta vielä rahassa ihmiset hukkuvat roskaan. Maailma jaettu rahaliittoihin, ei valtioihin, kulttuusparatiisiin ja pakkotyövankiloihin, jossa elämän iloihin ainoastaan vapautta vaan kuolema kuuluu. Arvon tuskan huudot meille asti kuuluu, mutta minä olen kuullut te ja siksipä minusta on tullut saasen silmistä hullu ja varatekijä. Sillä nämä asiat eivät saa olla esillä, kun yksi saa tämän viruksen alkaa myös muiden päässä pesiä ja etsiä sitä totuutavalle takaa sisällöllisempää elämää ja nykyisen elämän hintaa ja sitä kuka se maksaa. Huudot kovenevat koko ajan, eivätkä he pysty tukea jokaista muutama suuntaan, mutta he ovat onnistuneet tehdä jotain muuta. He ovat tehneet meistä kuuroja ja sokeita, saaneet meidät uskomaan heitä. Yhteisen hyvän vuoksi TV-sarjan ydinkokeet. Ei ole tulevaisuutta, sydämen olevan menneisyyttä, mutta kaikki tapahtuu nyt ja tänään. Ei ole tulevaisuutta, toivoisin sydämen olevan menneisyyttä, mutta kaikki tapahtuu nyt ja tänään. Ei ole tulevaisuutta, toivoisin sydämen olevan menneisyyttä, mutta kaikki tapahtuu nyt ja tänään. Ei ole tulevaisuutta, toivoisin sydämen olevan menneisyyttä, mutta kaikki tapahtuu nyt ja tänään. Kävellessäni läpi ihmisraunioiden voiden tehdä yhtään mitään ajatellen, miksi aina pitää mennä liian pitkälle. Huomatakseen väärän suunnan harvalle pään päälle, kattoa riittää kuolema satoa niitä tuskissani huudaan. Mutta kuuleeko minua kukaan, ei kukaan lähde matkalleeni mukaan. Ihmiset sulkevat silmänsä, kieltään itsensä ja kykynsä. Ylitse pääsemättömät esteet ovat suuria vain niin kauan kuin olet kyykyssä. Mutta ymmärrän, että joidenkin voimat riittävät vaivon edes pysyttelemään hengissä. Voi kun saisin saasta kävelemään meidän kengissä. Vaikka sekin päivä on väistämätön, lopulta loppuu tämä päätön riistäminen ja saasta saa paratiisistaan häädön. On se uskomatonta, miten monta vuotta pystyy jotkut tuota pelkää kärsimystä syystäkin. Pelkää ihmiset toisillensa kääntää selkä haavassa veistä saasta vielä vääntää. Meistä välittämättä ovat ottaneet oikeuden päättää. Meidän elämästä voivat sen päättää. Milloin haluavat meidän luita kaluavat ja keskenään puhuvat. Miten kaikki on vieläkin niin taivallisen hyvin. Luotua meille totaalisen helvetin. Luotua meille. Ei ole tulevaisuutta, toivon sydämen olevan menneisyyttä, mutta kaikki tapahtuu nyt ja tänään. Ei ole tulevaisuutta, toivoisin sydämen olevan menneisyyttä, mutta kaikki tapahtuu nyt ja tänään. Ei ole tulevaisuutta, toivoisin sydämen olevan menneisyyttä, mutta kaikki tapahtuu nyt ja tänään. Ei ole tulevaisuutta, toivoisin sydämen olevan menneisyyttä, mutta kaikki tapahtuu nyt ja tänään.